Tervetuloa tänne EPT Grand Finalin viimeiseen päivään. Ja nyt me ollaan tässä High Roller Eventin pöydän vieressä. Ja tässä on juuri dramaattinen tapahtuma päättynyt. Tuolla pöydän päässä istuva tai juuri nyt seisova USA:n Randy Dorfman, joka nyt ikävä kyllä jää vähän tuonne kuvaajan taakse, voitti jättiläismäisen potin, jossa hän pudotti Australian David Eldarin viidenneksi ja Ruotsin William Thorssonin kuudenneksi. Kaikki merkit menivät sisään jo ennen floppia. Eldarilla oli rouvapari, Dorfmanilla seiskapari ja Thorssonilla 8-7 ruutua. Floppi tuli kunkku, rouva ja pikkukortti 2 pataa. Turnista tuli pata ja riveristä tuli pata. Ja Dorfman oli onnekas. Hän oli ainoa pelaaja, jolla oli kädessään pata. Joten kun pöytään tuli 4 pataa, hän pudotti todellakin tällä onnekkaalla takaovivedolla sekä Eldarin että Thorssonin. Ja voitte ymmärtää, että varsinkin Eldar on suorastaan järkyttynyt siitä, mitä tässä jaossa tapahtui. Ja nyt on todellakin tilanne on se, että pöydän tuntemattomin pelaaja USA:n Randy Dorfman on siirtynyt turnauksessa johtoon. Merkit ovat menneet sinne reunaan. Tätä ennen jo Englannin Andrew Feldman putosi sijalle 8 ja Australian David Steike sijalle 7. Joten nyt meillä on pöydässä enää Dorfmanin lisäksi 3 pelaajaa tässä keltaisessa paidassa. Meidän edessämme Saksan Florian Langmann, PokerStarsin tiimin ammattilainen. Hänen vieressään mustapaitainen Tony G. Ja sitten tuolla viimeisellä paikalla USA:n Vanessa Russo. Tämä finaalin alku on ollut todellakin vauhdikas, sillä tätä finaalia on nyt pelattu puolisen tuntia ja todellakin 4 pelaajaa on jo pudonnut turnauksesta. Mielenkiintoinen yksityiskohta tässä muuten on se, että eilen kun etsittiin Bubble Boyta, niin kaikki muut pelaajat, paitsi Dorfman, olisivat suostuneet siihen, että turnauksessa 9. sijoittavalle pelaajalle muut pelaajat maksavat kipurahoja 20 000 euroa. Eli hän olisi käytännössä silloin tämä Bubble Boy saanut omat rahansa takaisin tästä turnauksesta. Tai no, sisäännostohan oli 25 000, että olisi tullut tappiota vain 5 000. Niin kaikki muut pelaajat olisivat tähän diiliin suostuneet, mutta Dorfman, joka todellakaan ei ainakaan tilastojen valossa ollut mikään ennakkosuosikki tässä turnauksessa. Hänen turnausvoittonsa ennen tätä turnausta tilastoista ovat noin 30 000 Yhdysvaltain dollaria verrattuna sitten tämän muun porukan huikeisiin menestyksiin. Tonilla on isoin rahastus Pariisista, WPT:stä vuodelta 2004, sieltä tuli 300 000. Vanessalla on useita isoja rahasijoja ja samoin Florianilla, että nämä kaikki 3 pelaajaa on kirjanneet kuitenkin 7-numeroiset voittosummat turnauksista ja Dorfmanista ei oikeastaan etukäteen tiennyt kukaan mitään. Jäämme jännittämään sitä, pystyykö Dorfman nyt tämän valtavan stackinsa avulla pistämään nippuun tämän kohtuullisen kovan vastustajajoukon. Pysykää kanavalla.